Morjesta vaan. Sitä on taas Suomessa yöt alkanut pimeinemään ja sitä myöten ollaan Jupen tallissa taas ihmettelemässä seuraavan valokauden tuotoksia. Ja tässä nyt ei ehkä odotetuimpia uutuuksia mitä on tulossa markkinoille, mutta varmasti montaa muutakin kuin minua kiinnostava tuote. Ja siinähän se hetkinen, eikös tässä ole ihan vanha perinteinen Gen 2 Pantheri? Onko meitä huijattu? No ei sentään, otetaan ässällinen pois kuvista ja alta paljastuukin C-llä merkattu tuote, eli kaareva pantteri. Edellisessä pantterissa ehkä niinku se keilan kapeus oli osan mielestä vähän tai sanotaan leveyden puute oli mitä olisi voinut siinä parantaa, ja nyt voisi kuvitella, että siihen on parannusta tulossa, kun kaarevaan runkoon upotettu samaa valoa. Varsinaisia speksejä mulla ei ole hirveästi vielä tarjota, sen verran tuore tapaus, mutta käsittääkseni sisuskalut on hyvinkin pitkälti samat kuin tuossa suorarunkoisessa Pantherissa, joka siis oli jo viime vuonna markkinoille. Ja nyt on vaan tehty samaa kaarevalla rungolla, että saadaan keilaan leveyttä lisää. Että todennäköisesti vähän kantamassa saattaa hävitä, mutta leveydessä voittaa. Sen verran speksejä on tiedossa, että tuo referenssi on laskenut 50-25, eli vähän todennäköisesti tieliikennelaillisesta tilasta on teho jo puutettu ja sitä kautta saapi sitten vähän enemmän noita valoja laillisesti keulalle laittaa. Ja vähän sen siinä on tosiaan se kantama. Yhden luksin arvo on 600, muistaakseni 640-600 puonnut ja absoluuttista valotehoa on pikkusen enemmän kuin tuossa suorarunkoisessa Pantherissa. Ja vähän tosiaan eri lailla jaetaan sitä valoa sitten. Ruvetaan kahtelemaan. Ohjeet löytyy ja sieltähän se jo kurkistaa. Siinäpä se. Tosiaan hyvin samantyylinen runko muuten kuin aiemmassa, mutta kaarevahan se on. Ja muistaakseni oli puhe, että optiikasta on tehty vähän tummempi ja sitten tää rungon viimeistely ei ole semmonen mattapintainen, vaan tämmönen sileä, mikä kyllä pitää paikkansa. Boostinapit löytyy entiseltä paikaltaan ja tosiaan tekniikka pitäisi olla hyvin pitkälti sama kuin suorassa versiossa, ja ehkä ei tässä lähetä noita parkkeja ja muita ihmettelemään, näyttää hyvin samalle kuin siinä suorassa mallissa. Ja kurkataan tuolta vielä. Taitaa olla ihan samanlaiset jämäkät kiinnikkeetkin mukana kuin siinä edellisessä suorassa, eli lähinnä tässä keilan leveydessä ja rungon kaarevuudessa tulee ne muutokset vanhaan. Ja tosiaan vähän tummempi optiikka. Voin sitä vähän vilkasta ottaa tuo suorarunkoisen tuohon viereen, kattoo huomioon eroa siinä.
No joo, kyllä se kamera ei varmasti välity, mutta no, kokeillaan näkyykö se siinä millään lailla, mutta kyllä se vähän tummempi luukilta on. Samalla voidaan vähän silmäillä näitä runkoja. Otetaan ne siihen. Noin. Elikkäs testataan vaikka tälleen. Näkyykö siellä mitään eroa, mutta silmällä katsoen se kyllä on tosiaan vähän tummempi luukiltaan. Ja tosiaan tämä runko pikkusen on rivotus erilainen, mutta saattaa tehdä tuo kaarevuuskin sen. Ja tosiaan tässä on tämmönen niinku mattapinta tässä suorassa ja kaareva on kiiltävä. Ihan tyylikäs kaikin puolin. Hyvä valo oli tämä suorakin, niin voisin kuvitella, että tämä kaareva on aika mainio myös. Lähdetään kohta vähän testailemaan, että miten se toimii tuolla tien päällä. Ja. Pystytään vertailemaan noita vanhan tai ei se nyt sinällään vanha kaareva ja suoran malli eroja siitä keilasta näkee heti leveyden ja sitten vähän sitäkin, että miten se vaikuttaa siihen kantamaan, kun levitetään se sama valo vähän leveämmälle. Mutta niistäpä sitten tuolla tien päällä. Siitäpä näppärästi päästiin tänne pimeälle tienpätkälle testailemaan taas valoja. Aika pimeitä alkaa jo yöt olla, niin hyvää testailla ja tänään suht kuiva kelikin, niin aika kivat olosuhteet. Mutta pidemmittä puheitta pistetään panttereita päälle. Aloitetaan sillä suorarunkosella ja katsotaan miltä se näyttää. Siitäpähän se lähti päälle ja siinä on tosiaan vähän tommonen kiilamainen tuo keilan alareuna. Aika leveille aukeaa sekin reilusti. No aika lailla tuossa ensimmäisen sähkötolpan kohdalla on ihan tämmönen kapea tie, niin penkasta penkkaan, puusta puuhun valaistu täällä tietysti auton puolella vähän aikaisemmin ja tuolla kauemmalla reunalla niin aika lailla siinä pylvään kohdalle. Keila suipponee jonkun verran tuonne reunoille ja ehkä vähän tuossa niinku kantamaan hyvin tuo takametsä tuolta valaistuu silleen, että puut erottaa. Näkyy sille jotain isompaa liikkuu. Ehkä vähän tässä etualalla niin ei mitenkään kirkkaaksi valaisen noita sivumetsiä, mutta ihan niin kuin jo aikaisemmin todettu, niin erittäin hyvää valoja. Katsotaanhan sitten mitenkä vertautuu tuo uusi kaareva runkoinen. Sepä lähtee tuosta noin. Elikkäs leveyttä on vähän lisää. Aukeaa jo tuolla vastapuolellakin ennen sitä ensimmäistä pylvästä. Ja nyt on kyllä siellä tien reunoilla selkeästi enemmän valoa. Eikä nyt loppujen lopuksi tuo kantamakaan hirveästi tuosta muutu. Edelleen se takametsä sieltä erottuu. Sanoisin, että aika lailla samalla tapaa. Mutta keila on selkeästi korkeampi. En osaa sanoa, mistä se johtuu. Ja ei ole sitä, se ei suippone tuonne sivuille, vaan se on tasaisesti niin kuin valaisee molemmat sivut tuolta hyvin. Ja on kyllä erittäin asiallisen oloinen. Ja sama tuo niin kuin etureuna on kyllä paljon suorempi kuin tuossa suorarunkosessa. Että varmaan matalia asennuksia entisestään helpottaa. Tuo suorarunkonenkin kohtuullisesti toimi suht alhaalla, mutta vähän joutui jo pelaamaan sen suuntauksen kanssa, ettei mene etualaa turhan kirkkaaksi. Mutta vaikuttaa kyllä aika mainiolle, ainakin omaan silmään, niin ihan
mukava kantama. 0,5 kilometriä on tuonne takamehtään ja ei nyt voi sanoa, että siellä nyt mitenkään kirkasta olisi, mutta kyllä se siltä erottuu. Ihan kohtuudella näyttää sinne. Tosiaan nuo tien sivut kyllä tästä aktiivialueelta niin valaistuu paljon paremmin kuin tuolla suorarunkosella ja ei suippone se keila tuonne reunoillekaan, vaan valaisee ihan reunasta reunaa oikein mainiosti. Tosiaan vähän aikaisemmin aukeaa kuin tuolla vanhalla. Käytetään vielä sieltä se vanhan keila, niin saadaan vähän vertailua. Noin. Eli siinä näkyy, että tuohon etualalla tulee vähän lähemmäksi tuo keila tuolla suorarunkosella ja vähän sen tuolta etualan sivut tummenee. Ne ei ehkä tuossa kameran kuvassa näy niin selkeästi kuin luonnossa, että sinne tosiaan tulee selkeästi enemmän valoa tuolla kaarivarunkosella. Mutta keilan muoto näkyy kyllä selvästi ero, että tässä se on tuommoinen ovaalimpi tässä suorarunkosessa, kun kaarevassa on sitten taas tuommoinen tasaisempi palkki. Kummassakaan ei ole mitenkään semmoinen veitsellä leikatun tarkka tuo keila, että ei varmaan metässä vilistävät keilan reunatkaan haittaa ajellessa. Laitaanhan vielä sitten tuo kaareva loppuun. On kyllä hyvä oloinen valo. Ei voi muuta sanoa. Innolla oottelen, että päästään käytännössä testaamaan, miten se tien päällä toimii. Tää koittaa katsella, miten se tuohon Teslan keulalle asentuu. Tuo 2-rivisen asentaminen siihen, niin siinä voi olla haasteita, mutta testaillaan. Tuossa voi vielä loppuun Teslan keulalta tuo Road Curve 530 Slimmi. Ja on kyllä ihan hyvä valo tuohon ja toimii hyvin tuolla alhaallakin. Se on ollut käytössä nyt tässä toistaiseksi ja ihan hyvin pelannut. Tällä hetkellä vaikea tehdä vertailua, kun se on tuo älyreleen takana, niin ei pysty video kuvaamaan samaan aikaan ja käyttämään älyreleettä, niin pääsee vaan tälleen testaamaan, että pistetään tuosta tuo kaarivarunkoinen pantteri tuohon päälle myös palaamaan, niin näkee sitä eroa vähän, että miten se sieltä erottuupi. Noin, niin kyllähän sinne tulee selkeästi lisää valoa ja leveyttä ja myös sitä korkeutta. Ja toki pitemmällekin näyttää. Siinä nyt tosiaan molemmat valot päällä, että sitä nyt ei pysty niitä erottelemaan. Pitää tehdä erikseen video sitten, missä pystytään vähän räpsyttelemään molempia, niin selkeämmin tulee ne erot esille. Mutta tosiaan valon määrässä on kyllä selkeä ero näissä ja keila on leveämpi ja miellyttävämpi. Jees, ehkä tässä kaikki tähän videoon tältä erää. Jatketaan. Moro.